Moi. Tänään Arton vuorossa on vuodelta 1988 Slaughterhouse Rock. Tämä leffa tiedetään englannissa nimellä Hell Island, mutta täällä muualla maailmassa tämä on niinku tällä nimellä Slaughterhouse Rock. Ja tämän elokuvan budjetti oli, mitä mä nyt katoin, 2,5 miljoonaa, mutta tämä elokuva ei käynyt Yhdysvalloissa elokuvateattereissa. Tämä tuli suoraan VHS-levitykseen. Et sillain. Elokuvan pääroolissa näyttelee siis nimiä, kuten esimerkiksi Tony Basil, Nicholas Gelotti, joka on siis päähaamo tässä, Tom Riley, sitten Donna Denton ja Hobmari Carlton. Ja jos mä en oikein muista, niin Hobmari Carlton taisi olla entinen Playboy-tyttö. Ja tässä elokuvassa myös esiintyy pienessä niin siis cameo-kohtauksessa myös Jeff Speakman, että sellainen. Mutta mä en tiedä missä kohtaa se tulee. Mä ymmärtäisin näin, että sillä on niin kuin joku kohtaus, jossa se esittää kahvilan tarjoilijaa, mutta se saattaa tulla elokuvan alkupuolella joo, mutta mä en ainakaan vielä löytänyt sitä kohtauksesta sulla. Elokuvan tarina alkaa näin, tämä kertoo siis Alex Garnerista, joka on siis opiskelija, ja painajaiset rupeaa tulemaan niin häiritsemään sen elämää aikaisemmin paljon, ja myös sen painajaiset rupeaa tulemaan vähän liian vakaviksi. Että siinä vaiheessa, kun nukkuu päiväuniakin, niin se ei näe mitään muuta kuin painajaisia koko aika. Ja sen opettaja sitten huomaa tämän tilanteen, että painaisi sote häivittää sitä Alexia niin paljon, että se päättää, että tämä Alex täytyy lähteä ystävineen käymään Alcatrazissa, josta se ongelmat on lähtöisin, ja kohdata se todellinen ongelman aiheuttaja. Ja Alex sitten lähtee sinne ystäviensä kanssa ja sitten opettajan kanssa, ja Alex sitten löytää sieltä sitten vastauksia tuon tilanteeseen, ja yksi niistä on kuollut bändi, joka kuoli sinne Alcatraziin, kun paha henki tappoi koko bändin. Ja se paha henki ei halua päästää nyt sitä kuollutta bändiä, josta totta kai henkiä tunnen halua päästää pois sit saarelta. Koska ne hengit ei voi ylittää niin kuin vettä ollenkaan tosta vaan. Että niitä pitää periaatteessa päästä niin kuin maalle, niin kuin, että joku kantaa ne sinne. Esimerkiksi tässä leffan lopussa, niin tämä Alex Gardner niin suostuu tuon Tony Basil ja sitten tämän bändin laulajan Sammy Mitchellin pyyntöön, että se kantaa niin kuin sen maalle, että se pääsee niin kuin sitten ylös sen taivaaseen sitten. Mutta se ei pääse niin kuin saarelta pois niin vaan. Mutta se paha niin kuin se henki, joka itse asiassa, josta tulee niin kuin sitten vielä demoni elokuvan lopussa, niin se niin kuin taistelee kovasti niin kuin sitä vastaan, että se haluu päästää niitä muita henkiä pois, lähtee sieltä. Että sellainen. Et mun mielestä tämä elokuva-idea oli kyllä todella hyvä. Tykkäsin kyllä tästä elokuvasta. Että hito sääli, kun mä tätä aikaan niin koskaan näin. Ja mä tykkäsin niinku siitä, että tässä oli niinku siis vähän niinku manaja-tyyli myös mukana. Ainakin yhdessä kohtauksessa Alex yhtäkkiä leijuu oma huoneensa katossa. Se oli kyllä hieno sänkyisen yläpuolella, että se oli hienoa, että se vähän niin kuin manaja-tyyliä. Sitten sitten totta kai kun tässä elokuvan loppupuolella sitten se Alexin veli muuttuu sitten demoniksi, niin se oli hienoa omakaan se, että joo, että siis rupesi niin kuin tulee heti mieleen niin kuin toi Night of the Demons, että sillain, että siis mahtavaa. Ja sitten muuten kuin se demonin ääni oli muuttunut vähän samalla kuin Night of the Demons, siis vähän niin kuin möreäksi ääni siinä, sellainen niin pahamainen ääni sillä demonilla joo. Ja sitten tämä demonin luukki, niin keltaiset silmät ja tertorahampaat. Hieno homma. Kyllä joo. Niin on, mulla olisi pitänyt totta kai sanoa elokuva alkupuolella, tai sitä arvostelua alkupuolella, tai siis, että tässä tulee myös vähän niin kuin paljastuksia nyt sitä, mitä mä nyt paljastan, että sellainen, että sua anteeksi nyt hirveästi. Ja itse asiassa tässä kannenkuvassa on itse asiassa just toi tämän haamon, eli tämä Alex Gardnerin haamon veljen kuvaan tässä kannenkuvassa, jossa se demoni tulee, joo. Ja miten niin kuin siis toi
paha henki, josta se demoni tulee, niin miten se päätyi tuonne saarelle? Ja se meni itse asiassa näin, että siinä oliko se Yhdysvaltain niin kuin sisällissodan aikana, Alcatraz ei ollut vielä vankila, ja se koko saari kuuluu Yhdysvaltain armeijan käyttöön. Eli se oli niin kuin kasarmialue. Ja se komentaja siellä sitten, niin se oli aika niin kuin julma komentaja, että se itse asiassa oli kannibaali. Ja se tapoi ihmisiä ja söi niiden lihaa ja sitten tappoi intiaaneja. Ja sitten intiaanit sitten päätivät siitä, että ne ottaa sen äijän niin kuin kiinni ja ne polttaa sen roviolla. Ja sillä tavalla siitä tuli sitä paha henki sitten sitä äijästä, joka niin kuin se suurin ongelma aiheuttaa, minkä takia niin Alex ei pääse niin kuin eroon niistä painajaisista. Vaikka itse asiassa se oli se bändi, joka niin kuin houkutteli sen Alexin tulee sinne. Ja painajaisen suunnilla kyllä enimmäkseen, mutta tämä paahenki on niin kuin se suurin syy, minkä takia niin Alex ei pääse niin kuin periaatteessa elää ihan normielämäänsä. Se on vaan. Elokuvan on ohjannut ohjaaja nimeltään Dimitri Lokohetis, sanakaan mä sen toinen. Ja tää on sama ohjaaja itse asiassa, joka ohjasi tässä vähän aika sitten elokuvat, kuten esimerkiksi Kickboxer Vengeance ja Kickboxer Retaliation. Et sama ohjaaja ohjannut tämän elokuvan. Ja nythän siltä ohjaajalta tulee tää uusi Nicolas Cagein elokuva, Chu Chi Chu, 2020 jo. Se tulee, se elokuva kyllä näytti mun mielestä vähän niin kuin sellainen martial arts maailma kohtaa niin kuin Predator maailma, siltä se näytti se elokuva ainakin mun mielestä. Mutta ihan niin kuin hauska semmoinen science fiction toimintaleffa, joo, mikä siinä. Mut siis sama ohjaaja on ohjannut tämän elokuvan ja no mun mielestä ohjaaja niin kuin tehnyt tässä huonoa työtä ollenkaan, mun mielestä ollenkaan, että siis se niinku läjätti ilmoille tämmöisen pienen kauhutempauksen, että mikä siinä. Et siis, kyllä tämä pitää tämä elokuva odottaessaan kylläkin joo. Ja mä suositan tätä elokuvaa kaikille niille, jotka ei enää nähnyt tätä. Että katsokaa ihmisiä, jos te saatte käsinne tämän elokuvan, niin kyllä kannattaa katsoa. Kylläkin joo. Jos tykkäsitte niin kuin Manajasta ja niin kuin demonielokuvista, kuten esimerkiksi Night of the Demons, siis tämä 80-luvun versio, ei sitä aikaisempi, niin kyllä mä kehotan, että kyllä tämä kannattaa katsoa kyllä ehdottomasti. Tämän elokuvan siis nämä Alcatraz-kohtaukset, niin niitä ei kuvattu Alcatraz muuta kuin about 4 päivän ajan, että ei sen enempää. No, muuten niin kuin tämä elokuva oli kuvattu niin kuin studiolla Culver Cityssä, että sillä lailla. Raakuutta tässä elokuvassa ei ole niin hirveästi, että sit on hyvää ja vaihto sääli. Sitä sanoo mun mielestä vähän enemmän, mutta onneksi on niinku se mahdollisuus, että jos jonain päivänä tästä tulee remake, niin remake voi korjata sen asian totta kai. Mutta mielellään mä myös toivoisin niinku remakeissa, että olisi sitten vähän enemmän niitä demoneita sitten. Että sellaiset, mun mielestä tämä demoniosuus oli tässä se kaikista hauskin puolella mun mielestä. Mitä kauemmalta näyttää demoni, niin rupeaa vähän niin kuin itsensäkin vähän niin kuin miettimään tätä, että joo. Toivottavasti, tai kun sanon, mä ajattelen, kun se, että onneksi minä en ole tuommoisessa kussassa, sitä mun piti sanoa itto vielä, että sarjan, ei kun elokuvan näyttelijät joutuu olla tuossa kusessa, mutta nämä mun kohtaavat tuommoisen hirviön, sanotaan näin. Mutta joo, tosiaan ei tässä ollut niin hirveästi niin kuin raakuutta ollenkaan, että siis tuo demoniosuus, niin se muistaakseni tappoi tyttöystävänsä, siis tämä Richard, kun se oli demonina, tappoi sen tyttöystävänsä. Ja sitten se hetkinen, se tappoi hyvän ystävänsäkin, sitten tavallaan se tuli niinku ylhäältä niinku suoraan sen kaverin viereen niinku seisoo, ja sitten kun se pystyy hyppiin, katsoi se olla hienosti, niin kun se on demoni, niin se hyppäsi niinku sen kaverin viereen, ja sitten yhtäkkiä kamera näyttää, kun se seisoo sen vieressä ja nappaa sitä jätkää niinku niskasta kiinni ja vetää käden läpi sen naamasta. On mahtava. Kyllä.
Mutta ei tässä niin hirveästi ole raakutta tullut. Tietysti näytetään vähän sitä komentajaa, kun se näytetään se herkuttelukohtauksessa, kun se herkuttelee ihmislihaa. Sellainen, että esimerkiksi kun Alex näkee painajaisia, että se on leikkaamassa hänestä irti sitä ihmislihaa. Että se olisi vähän niin kuin se Alex sellainen kuin grillissä paistumassa, sanotaan niin näin. Tai se, niin kuin se komentaa paistaa se nuotiolla sellainen. Niin kuin, se on vähän niin kuin pistetty siihen niin kuin paistumaan se hienosti. vähän niin kuin samalla niin kuin possut, joita paistettiin silloin ennen vanhaan. Että sellainen, että paitsi jäljellä ei ole mitään omppua suussa, että se on selvä asia. se oli kyllä mun mielestä aika huvittava kohtaus kyllä. Se näki niitä painajaisia, että se komentaja niin paistaa sitä siinä ja sitä repistä niin lihaa saameri irti. Että ei saa röök. ei niitä kyllä olisi tarvinnut kyllä näyttääkään, mutta mikäs siinä, mikäs siinä, ne kohtaukset ei kyllä kauan kestänyt. Tuliko niitä nyt yksi vai kaksi, kun niitä kohtauksia tuli tässä elokuvassa, minusta oikein. Ja tämä elokuva kestää, mitä tämä nyt oli? Hetkinen. Tämä taisi olla muistaakseni 90 minuutin elokuva. Tarkasteltaan vielä, mitä Wikipedia sinusta sanoo. Joo, 90 minuuttia tämä elokuvan kestoaika. Et sillä on ihan niin kuin hyvä sellainen pieni niin kuin, siis kauhuleffa, mikä siinä. Nyt tulee niin kuin mun suosikohtaus, niin mä pistän itse asiassa sen kohtauksen, missä tämä Richard muuttuu siis demoniksi ja sitten se yllättäneen ystävänsä. se oli kyllä mun mielestä joku hieno kohtaus. Et siis hienompaa on ollut totta kai se, että Richardilla on ollut demonina vähän enemmän niin kuin puhekohtauksia. Se on muutama, mutta ne tulee vasta kun elokuva loppupuolella. Että siinä kohtaa, kun Richard muuttui niin kuin, siis demoniksi, se olisi ollut hienoa, kun se olisi niin kuin jaarannut niin kuin sitä, niitä kaikkia niin kuin ympärisiä Alcatrazia. Näin ei käynyt sellainen. Mutta se muuttumiskohtaus on kyllä mahtava kyllä ehdottomasti. Ja tietysti se Richard hän yrittää, niin siis, tässä mennään vähän niinkin pitkään, että se Richard niin demoninsa raiskaa jopa tyttöystävänsäkin. Että se on vähän, joo, demonin raiskaa naisen. Mitä helvettiä, wow. Mutta joo, näin pääsi käymään, joo, kyllä tässä leppassa. Mutta nyt on mun tähtiarvio. Mä annan tälle elokuvan tähti about. 3,5 tähteen. Kyllä tämä ehdottomasti sen määrän ansainnut kyllä. Ei tämä nyt ole mikään täydellinen, mutta on kyllä katsomisen arvoinen, sen mä voin sanoa. Ja ihan niin kuin kelpo, niin kuin siis tätä leffaa sanottiin siis englanninkielisellä nimellä, siis American Supernatural Horror Film. Niin, että tämä on niin kuin ton tyylinen elokuva, että sillä lailla. Ei sillä 3,5 tähteä joo, ja muahan piti alunperin tehdä siis arvostelu siis Paco Los Angelesista, mutta mä ajattelin että mitä tässä on viime aikoina mennyt niin siis mun videolla ja näitä kun ei ole vähän aikaa tullut siis kunnolla niin kun katselukertoja mun videolla, mä ajattelin että tehdään välillä kauhua, että se on paljon parempi sinänsä sellainen, ja mä ajattelin niin kun siinä sitä että tuossa loppuviikosta mä käyn sitten läpi ton Christine-elokuvan sitten, ja sitten katsotaan ensi viikolla sitten sitä Paco Los Angelesista. Ehkä se on palaamaan paremmin näin, että ne että tuu niinku heti se sellainen perätystä, niinku, että niinku nyt perjantaina tuli se Paco New Yorkista, että Los Angelesista olisi tullut nyt. Mutta onneksi ei mennyt sillä tavalla, että mä väitin, että vähän kauan tähän väliin. Sillä lailla, vaikka tietysti se on ollut hieno, että mä olisin päässyt niin tämän niin kuin Snake Plissken tarinan loppuun, joo, mutta se on nyt ainakin tulossa, se on selvä asia. Mutta joo, perjantaina sitten toi Christine, ja
Närsen parissa sun moro. Ai niin, muistakaa painaa tykkäysnappula. Jos tykkäsit tästä videosta, niin mitä minä arvostan sitä hyvin paljon. Se on moi.